Avataan kaivosspesiaali. Tervetuloa tähän esitykseen, jossa mulla on aika korkealentoinen tavoite, koska mä tavoittelen, että tämän esityksen jälkeen kukaan teistä ei tuntisi painovoimaa. Lähden tältä tavoitteen. Ympäristöstä ja tästä festivaalista. Tämä on siis niin upea mesta. Ai Herra Jumala. Täytyy sanoa, että ollut ihan uskomattoman hienoa saada nähdä pitkästä aikaa tämä tapahtuma pystyttiin järjestämään. Festivaali todennäköisesti, mikäli korona suo, niin tapahtuu taas muodossa tai toisessa
hyvin todennäköisesti 22, mutta ehkä emme voi vielä tietää, mutta kyllä se todennäköistä on. Tervetuloa silloin.